Täna ajame juttu Ülemere inimesega, kelle nimi on Jari Luukkonen. Ja Jari on huvi tundnud Eesti ja Eesti maa ja Eesti raadio vastu juba 25 aastat. Millal sul tekkis üldse huvi Eesti raadio vastu? No huvi läks juba rohkem kuin 25 aastat takaisin. Jopa mä 60-tältä kuulsin Eesti raatiosaatteet ja kun mä tipatin lukkene olin, mä otsin Eesti televisioonit ja kuulsin Eesti raatiot ja minun huvi alkaisi sellaista, että mä olin nentel 60-tältä ja 70-tältä DX-kuulaja, kes kuulis välismaa raatiosaatteet ja mä saatsin nentestä parasta kuulemista minkäsukuisen reportaasi sellaista, kui hästi se raatiojaama kostas siinä kohas, missä mä sitä raatiojaamat kuulsin. Ja parasta sitä annat saatsis mulle USL-kaarti selleksi, että nat olit minu raportti saanut. Ja siis paarilla korralla mä kuulsin Eesti raatiosaatteita, Eesti raatio suomikieliset saatteet ja siis nat saatsit mulle QSL-kaarti selleksi, että mä olin ne raatiojaamat kuullannut ja raporttaa siis saatnut nentele. Ja sellest se siis alkas. Ja siis 70-tatte keskelmä Eesti raatiosaatteet kuulsin Keskleineltä Vikkeraatiot ja ensimmäiset programmi. Ja siellä hulkassa oli muusikkasaatteet ja siis mä hakkasin kuulema paremmin Eesti raatiosaatteet, kuin mä sain teata, että Eesti raatiosaatteet oli kuultavaka ultralyhilainen. Ja siis mulla oli yksi vana Suomen raatio ja itse opereerisin sellaista niin muotin, että mä sain Vene ultralyhilainen saketuset 65-73 kuulema sellaista vanasta raatiosta. Mä sain kuulta siis Eesti raatio ultralyhilainen saatteet, vikeraatiot ja stereoraatiot. Ja sellaista alkas minun raatiokuulaminen Eestistä. Ja tollel ajal olit sa ju väga noor alles. Kuidas nii varakult sul taoline huvi juba tekkis? Kas keegi oli perekonnas ka, kes tundis Eesti ei raadiosku? Ollut, ei ollut. Oleks peaksnud küsima seda sellel aikateel, mille pärast sa Eesti raatiot kuulat. Aga selleks, et se oli nii mystilinen, et eestlaset rääkisit sellist kummat kielt, että se oli naku suomekieltä, aga se polnud suomekieltä, että missä rahvas siellä suomelahet eisellä puolella elapi ja rääkib niin muoti. Aga kun sä harjut kuulemaan mitäkin, sä sellaista mitäkin öppit siiskin, ja mä parasta sitä tellisin Eestistä raatiolehen, ja mä sain väga ästi vaatatta ja uurita, missä saatteit Eesti raatista saatettiin. Raatio on uvillinen, mä olen koko elus ollut, että raatio on alatti mulle mieltinyt. Ja sellekä alkas minun kohtuminen siis Eesti raatioka. Kas need Eesti raadiosaated olid väga teistmoodi võrreldes nüüd Soome raadiosaadetega? Jaa, väga teistmoodi oli. Need olid sellised, kuidas öelda, konservatiivset sellel ajal. Ja aga siellä oli kyllä sellaiset kerket muusikat ja kerket programmi oli aika rohkem aika oli klassikallista muusikasta ja rääkitti koko aikaa. Aika aastat ja aastat siis läks huvittavammaksi se. Muusikkasaatteet tuli rohkem ja ja lõpuks sul läks ju huvi nii suureks, et sa ise tulid kohale lausa Eesti raadiossa. No ja enne seda ma olin Heikki Soome tantsuöhtut kuulanud aastaid ja Soovi konsertit ja Helge Erilaitin laupäivämosaikit ja igasuguset teist saatteet, mis Eesti raadiosta saatetti sellel ajal. See oli ju hämmastav, et siiski nii hästi kuulis Soom üle mere neid Eesti raadiosaateid. Ja Eesti raadio saatet, meillä oli välis antenn kuni aastane 1979, siis tuli meie maja
kaapelvörkkössä ja siis vöetti arase ja mä olin hätäs, kui Anten vöetti arase kattus. Siis sai kuulta väga ästi ja siis ästi sai kuulta, kui mä selle OKN 209 käisin ostamassa Tallinnasta, siis sait vielä paremmin niitä estiraatiosaatteet. Ja siis kui 980 avatti Teletorn, Tallinna Teletorn, siis saatiatte tukevuustöysis, mistä oli 15 kilowatti, olit jopa saatiat. Väga tore. Kuidas, mis muljet avaldas sulle Eesti Raadio kui maja selline ja toimetused ja foonikad võrreldes nüüd Soome raadioga? No mä en tiennyt, mä en Suomen raatiossa ollut käynyt, mä olin käynyt Eesti raatiossa. Suomen raatiossa olin kyllä käynyt aika sellellä aikatella, mä kyllä kusakin mujalla ollut käynyt. Siis kun mä ensimmäistä korta käisin Eesti raatiossa 1977 suvel, siellä oli minkisukunen tehnikka mees, sellainen vana, väga tupli mees. Kun mä tulin Eesti raatio Maija ja siis kysin, että kus teillä on selliset toimittajat, yöltiin, että tänään on laupäivä, siinä pole ketaakin. Ja siis tuli yksi insinöör siis, ja näyttäisi mulle ikäsukuiset asiat sieltä estiraatiosta, köyktehniikkaa, ruumit, ja se läks vist 2-3 tuntia, oli sellainen sightseeing Eesti raatiossa. Hämmastav, et välismaa spioone siis keegi nagu ei kartnutki tolle. Ei, mä olin tupli noor mees. Kas ja millal see hiljem siis käik Eesti raadusse, siis sa hakkasid nagu pidevalt ju käima või? Jaa, no siis 1978 käisin siis et siellä oli keegi töimet ja Helki Erilaitit kohtusin 78 ja Heikki Suomet käisin kysin Helkiltä, että kus se Heikki Suometupa on ja käisimme siis sinun juuressa. Väga meeldi, ma mäletan jah, et mulle tuli küll äärmiselt pikk ja ilus noormees. Aga millal sul huvi endal tekkis üldse raadiosaadete vastu, et sa ise neid hakkasid tegema? No meil 1987-88 alustatti, et oli võimelik kohalikud raadiojaama perustetaan ja siis meillä Helsingissä oli katselliset raadiojaaman jupa ja siis meillä oli Helsingin lähiraatios, mä ajattelin, että miksi mitte, että meillä oli sellainen lähiraatio, missä saatettiin ikäsukuiset saatteet. Et mä kysin, kas on mitäkin huvia, kuin mä mitäkin Eesti muusikasta hakkaan tekemään. Mä ajattelin, että jaa, tulee joku ohje ja hakkaat tekemään, ja saat tehdä niin kauan kuin tahaa. Ja nyt sitä tahtmista on siis 25 aasta tullut, että mä en tiennyt, että kui ma seda hakkasin tegema, et see nii kaua läheb. Fantastiline ja siis sa oled mänginud praktiliselt väga palju just Eesti popmuusikat või estraadi muusikat või kuidas see kõlas? No iga siis kui ma alustasin, mul küll polnud midagi nii mul oli nii Eesti heliplaata ja nendest alkas see, et kerket muusikat. Seda polnud Eestis, seda polnud minulkaan niin rohkeasti sellellä aikatel. Kõik muusikat olid lindi peal nendel aikatel, missä mänkitti Eesti raatiosta. Nyt Eesti raatiosta polnud heliplaatte, missä mänkita. Kõik olid lindil. Ja algul esimese saate nimi oli ju fantastiline. Ja see Rukki Lill alustasin 1988 augustis Rukki Lill nimega. Ja se oli yhden aasta rukkiliili ja siis parasta sitä mä tahtsin vahettata sitä Cafe Tallinnaksi selle perasta, kun nentel aikatel ne meidän raatiosaatte kavat rykkittikä ajaa lehte peale, kuin Helsingin Sanomat ja muut. Se oli valesti trykkitty, että oli pukkiliili ja mikä sukuseit muit lilli oli sieltä. Mä ajattelin, että kissan jumala, että keegi ei oska kirjuttaa, tai mä ajattelin, että vahetan. Sellinen raatioprogramma oli meie Suomen yleisradio teisessä programmissa kuin Café Stockholm. Se tuli pikaa esmaspäivällä otsesaattena Stockholmista. Ja mä ajattelin, että no, minä hakkan tekemään Café Tallinnat siis, että on yleisradiolla on Café Stockholm ja meillä on siis Café Tallinn.
Ja see Kahve Tallinn kestab tänaseni, jah? Jaa. Ja seal siis sa mängid ka praegu nii-öelda Eesti muusikat või? Jaa, Eesti muusikka tainnut. Siis alkuiseksi oli mulka muualtakin Baltimaatista, Lietusta ja Lätistä oli ka muusikka takaa. Kust mä sitä oleks saanut? Rohkemmin. Siis mä rohkem on ollut ainut Eesti muusikka. Fantastiline, Jari. Soovin siis sulle veel 25 aastat. Mä en usu kyllä, että enää niin kauan mä itse. Mä olen jopa niin kauan tehnyt jo. Kas ka on eestlased mingil määral märganud, et üle mere asub nii fantastiline inimene, kes nii pikka aega on teinud reklaami lausa võib nii öelda Eestile? No alkusaastattelt tuli kirja Tallinnasta, kuultiin ja imetlettiin, että mistä se tuli sellainen muusikkaprogrammi ja millä perästä. Ja mä siis vastasin niille, aika nyt paraikuisella hetkellä on raatiojaamu niin paljon Helsinki ja Tallinna vahelle, että mä en usu, että enää ei kosta se meidän raatiojaama siellä Tallinnassa. Aika se on sellainen asia, että ihmiset ei viitsi niin, näitä on vist kuulevat, aika näitä ei viitsisi minkä sukust kontaktit vettä ja kirjuttaa. Et tagasi side hoolimata internetile ja Facebookile on nagu jäänud viletsamaks. Kuulevat kyllä, aika eivät viitsi sillä perästä, että kuivat tahavat mitäkin tietää, että itse vaattavat internet, siis otsivat Googlesta vai kusakilta muualta, kuin kysyvät toimittajat, että missä se luku oli, mitä nyt siis mulle nyt paraikuiselta tulee, että kes esittää sitä lukua ja kust sitä võiks võtta. Ja Soovin sulle siis väga-väga veel kord palju õnne selle 25 aasta töö puhul ja sa oled ju fantastilise töö teinud. Ning tahan veel siia öelda, et loodan, et kui sa Eestisse tuled, et Kultuuriministeerium ikkagi võtab sind pidulikult vastu. Ha-ha-ha-ha. Aitäh sulle Heikki Kaa. Sä olit minun eeskuju nendel 70-tel aastattel, kun sä netsä tanssuehtu ja soovikonsertit tekit. Ja mä tekin jopa selliseit oma muusikka saatteet kasettitele entale siis nendel aikatel ja siis matkisin sama muoti kuin Heikki Suomi teki oma programmi. No seda on meeldiv kuulata, ja et mul ka õpilasi on olnud. no, jaa, oli kyllä. Kõike head, aitäh! Aitäh!